Siis tämähän on tällainen kuja. Ja sitten rupesin testaamaan. No tuolla tulee auto. Pyörän omat valot on tossa. Tietysti satulastahan saa sitten taas värisvaloa. Näkyy ainakin takalista. Mut sitten... Niin. Ja tuolla on rapinakään. Autoon menee siellä sun täällä. Niin en täältä se tänään, mutta... Missä se on se? Powerpankki. Tempäin tää. No, tää on nyt tota vannetta vaikka tossa. Miks tää ei nyt? Missä se on? Vittu kun ei löydy, niin ei löydy. Miksei nyt herää henki? Mutta pakka tippuu suusta. Kummalla puolella se nyt on tässä? Powerpankin semmonen, se herää henkiin se powerpankki, niin se nappi. Kun se on tää saatanan. No niin, ei se vieläkään. No onpa perseestä. Mitä mä nyt täällä teen? Jaksaa repikki sitten. Eikö nyt se herää senkin? Tuo vihreä valo tuohon. Eipäs tänään. Mut tästä kun painaa. Niin kun on tuo perusvalo. Niin nyt rupee jo näkyy. Ja sit laitetaan vielä tosta. Vähän tehoa. Pollarit ajaa näköjään täällä kans. Näin pitäisi valittaa ainakaan valoista. Elikkä tässä on nyt jonkun verran valoa pyörässä. Diu. Näkee sitten enemmänkin. Nämä ehkä baarille pollarit menee. No se on kukkakostia siellä ja näin poispäin. Laitetaan vielä vilkutti, miltä se näyttää täällä lepikossa. Tuon verran valoa löytyy pyörästä niin kuin liikenteessä. Et. Luulis näkyvän. Kävelään tänne tien poskeen. Nyt tällaisia lamputtimia tässä on. Herättää huomioon. No, eipä sinä mitään. Kylänraitti on pimeä. Katuvalot on tonne. Ei hirveästi pyörätielle. Kun tää on vähän pimeä. Sammaloitunut tää kylätie. Kohni vihreät. Tonne se ei ole pitkä matka. Himppu. Et, päivän jatkot. Tai. Niin ja kello on muuten. Ei se paha rasti ole. Paljon se näyttääkään. No varttia vaille 10 se on. Sinällä. Valot toimii.
tuolla on mehtä. Ja näitä ohjaustankoa. Oho. No niin. Miksi tää ei tarkenne? Tarkennappas nyt. Laitas tuo iso päälle. Niin kyllä tuolla nyt rupee kaukalot näkymään ja niin poispäin. Ah, pyörä tulee sieltä. Ja kerrankin jolla on valot. Jippii. Siis pyörähän on tässä. Niin täällä on tää... Mikä tää on neoprenisukka, niin mä oon tänne alas piilottanut. Tässä näkyy semmonen, muuten tää ois suora, mutta täällä on powerpankki sitten tähän neoprenin sisällä. Että tämä lamppu, mikä on Kiinasta USPilla toimivaa, nyt pitää olla powerpankki, niin se löytyy täältä ja jossain kohin, niin tätä mä hieron tuossa videolla. Nyt revitäis näin auki ja... Niin tää powerpankki täältä. Otetaan tää esiin. Niin se olikin näin päin. Niin se oli tuolla puolella. Kun mä etin tältä puolen pyörää, niin tää nappi painaa. Niin syttyy tuo. Missä se on? Missä se muuten on? Niin tossa on tämmönen vihreä lamppu. Ja tosta kun painaa, laitetaan toi tonne takaisin. Toi tonne. Pussukkaan, niin pysy paikallas, niin tää vihreä palaa, niin tästä kun painaa, niin sit saa vähän valoa ja niin poispäin. Mutta tää nyt on tämmönen powerbankki, en muista oliko 10 vaan 2. Tää lukeeks tossa jotain, eipä tosta nyt selvää taas tarkenna, mutta näin poispäin jossain reissä. Helvetin kylmä tääkin on, kun se oli päivän baarin pihassa. No kumminkin, no sinnepä harroikut. Et sellainen viritys, niin saa valoa. Et sellainen.